Morjesta vaan kaikille, se on X-Main täällä. Tänään tosiaan mennessä vastata pro-pilkkiä. Liipuja. Pelaajan liittymispeli. Sit siihen tulee, et liity siitä oikeesti. No niin, liity. Kohti joudut tulee ilmoitus, että saapui, pelaaja saapuu järville. Ihan aada tämmönen. Tää on kotona näin syviä järviä. Käyttää sen täällä aika paljon kalaa. No, katotaan. Jos sä pelaa, niin sä voitat. Koska sä oot kauemmin täällä. Mitä hitto? Dota on. On aika pitkä matka nyt on. Vaikka tätä ykkös. Aika tää on aika tämmönen tyhjä. Tässä alueella täällä tämmönen puolella. Mm-hmm. Hitto, kun sä pääsit mukaan farmiin simulaattoon. Häh? Hitto, kun toi ei pääse farmiin simulaattoon. Jep. Niin voisi sitäkin pelata videolla. Kato, sieltähän tulee kala. Just näin, mä en päässyt jossain paikalle. Mikä mä aika lasken pilki, niin tulee ensimmäinen kala. Tämähän on aika matala. Mulla mä oon tässä pelissä, että voitto on tärkeää, vaan se kohdat osallistuu siihen. No, sepä se. Vedin nykäyksen ohi. Mähän oon kerran käynyt pilkki kisoissa. Mm-hmm. Ei tullut mitään. Tappi. Mm-hmm. Tuli ihan tappuja, mutta ei mitään muuta. Oho! Oho, 90 grammaa. Paljon sulla oli? 170. Sitten kun menit paremmaks. En saanu ihan, mä saan 90 grammaa se ah. Jolla ihan kuvan. Sä vaat kuvalla. No mä tuot kuluu aika nopeesti. No, mä en edes muista, että tässä peli, mutta tää tässä pelissä olisi kuvia. Mitäs tää kuvaa vai? Oho, jatko. No vittu heti on. Vitu pieni, 17. Mikä tuota vapaa mulla pitää olla, mä saan kuvan? Se on tää... Se on pirkki, tai ne siinä pirkkikuvat, eikö siitä oikeusreudessa? No tää. Ja sit menet siihen, missä on se kuvan kuin siitä. Ja siitä on sit valitsemaan kuvan. Niin joo. Tuo on se pinkki. Pinkki on aina hyvä väri. Mutta onko tää edes kirkas järvi? Joo. No. Okei, eli kannattaa käyttää pinkkiä. Jee, meillä on ollut kuparikiski. Mä käyn pinkkiä. Mitä vitu kiiski? Tää ei oo saatana. Ota kohta, kun mä jätän tosta semmosen 300 grammaa se ahteen ylös. Vitun kiiski saatana. Eikö tää oli kyllä ahteen? Nous vaan silleen. Älä sinne hirveesti kidon, kun se on video päällä. Häh? Mä oon video päällä, niin hirveesti kidon. Niin mun, mikä se on sun YouTube-kanavan nimi on? Ei voi kohtin katsoa. Sen mä vähän mainostu suokin tässä kanavalla. Kiiski. Tämä on kun pelaa tälleen vierekkäisellä pöydällä, niin pystyy vähän tsekkaa mitä toinen tekee. Mm-hmm. Tai onks ne vähän huono, niin pystyy luuttaa mitä toisen käsittää. Siellä on varmaan koukku nyt yhdessä, kai ei nähdä lupia. Se on miljoona. Sama ehkä mulla. Mä tiedän myös niitä pitkiä matoja. Turvia se toikkia. Näitäkö? Voi jahven! mä tykkään näistä, koska näet, että jostakin tällä ei nykii, se mato ei liiku sinne tämä. Niin se. Mitäs kaikkea kaloja täällä on liikkuu? Muikku. Onks tää mukaan muikkuakin? Oho, niitä vaan aika ilkeä saada pilkkiä. Tiedätkö mitä, kerran kun mä pelasin tätä, niin mä sain kuhan kiinni. Mm. Mä se tippu saman tien mä takas järveen. Kou. Kuore. Kuore. Kun kala on. Kuore.
kaksi kappaletta. Jokalla on 90 grammaa. Voi pistää peliin, mitä voitais pelata yksinään tai kaverin kanssa. GTA tulee jossakin vaiheessa. Varmaan huomenna. En tiedä, jaksaako kuvata sitä. Mä annan myöhässä noissa nykyissä. Mä oon yhden pelin voittanut taas puhelimella. Tää on hyvä, kun tuon luokan on kylmä, niin pystyy vaan pelaamaan tämmöstä kylmää. Missä sä oot? Ei tarvitse pelätä, et paleltuu. Missä sä? Missä sä, Juho? Taas on tuolla. Joo, siellä on hakoukkutyy. Kairaisin pohja, kairan ne on. Hei. Mitäs tänne tapahtuu? Ei kairan oo pohja. Aika tylsä. Miks sulla on violetti pipo päässä? Oot siin joku meinainen? Joo, miten tässä pelissä pystyy vastaan ulkoasusta? En tiedä, pystyy se sitä. Mut kun sulla on ainakin eri poko kuin mulla. Niin joo. Noin, se oli täydellinen. Minkä kalan sai? Niin on vielä. Sama. Ai nyt mukafe! Eikö se nyvi, ei mukafe, mut nyky. Miksi sä kuvaa videota tolla? Hä? Nyt säkin kuvaa videota. Missä on puhelimella itellä ollaan, mä jaksa lähteä hakemaan sitä. Missä on puhelimella aina siis sitä nopeasti, asu tossa. Mihin se sitä? Ja tosiaan kun mulla on tilaajat, kun niitä tällä hetkellä tiedä paljon mulla on tilaajia. Aa, niin joo. Mut tossa on videolla, että paljon mä tarvitsin niitä tilaajia lisää. Mitä mukke pinne? En mie mitään Pokemonin raideja halus Discordissa lukea. No tai poke. Aa, ranna mun kaikki kestä. Se oli, nyt on iso! Nyt on ainakin vettä saaskin tuolla alussa niin kovaa. Arjus! Kiiski, 32 grammaa. Oli iso kiiski, 32 grammaa. Joo, 32 grammaa tuli. Kahden kilosi. Pitäis olla 3 kiloa kuvaa, niin sit Juho on sävinnyt mulle tää peli. Siitä taas ylös. Hei! Sä nukasit mut, sä oot jäänyt koukkuun. Oi mun koukkuun. 94 grammanen ahven. Suurin. Joo. Okei. Tai mitä lähellä suurin kala? No. Se lataa hitaammin, kun sä käytät nettiä siinä. Jep. No se pääsee ehkä oli nettiin, minkä käyttäen, niin se kuluttaa enemmän dataa. Juho. Hitto, kun sä Minecraftin, että se on maksullinen, mä en pysty tällä, mä sen tää koneella Minecraftiin. Mitä veeti? Siis ei, mut jos sä pelaat Fortnitein siinä PS4, se kuluttaa nettiä enemmän. Joo, onko sun tietokoneella Minecrafti? Ei se toimi tossa. Eikö mä ajattelin, että voisit laita mun koneelle? Aa, niin joo. Koska mä en siis osta sitä. Mä en sitä demoa kautta laata. Voisi sitäkin jostakin vaiheessa kuvalla sitten. Vaihinko mä sinne madon vai en? No nyt on vettä, kun huomaa. Eikö maili tuo kilometreitä nopeudessa? No, ei nyt ihan. Yks maili on lyhyempi kuin 1 kilometri. Missä mun kalani? Onko 5 minuuttia alta aikaa? Mä haluan kalan. Mulla on tällä kerran 4... Oi!
Mä just mistasin, että varmaan tämän kokoisen kalaa. Mä menin kauheasti pohjaan, mä katsoin suoneen, mä avasin kattomaan, ei itto mun peli täällä. Toki varmaan, kun sä näitte, että kauhean niin kun koukku meni tolleen vaan alas. Mä olisin voittanut Juho sillä. Hitto! Oli varmaan tän kokoinen kuha, jos ei muut. Se on varmaan se koko madon nyt, kun ei tule edes ensimmäistäkään. Sit on sillä, se olisi tos kohtaa irronnut. Joo, se vei koko madon kerrosta. Ja iso kala. Jos vielä madon kerrosta. Nolla mato. Tää on viimeinen mato mulla. Näitä. Mä näin just sivu silmällä, kun... No nyt on iso, nyt on iso, nyt on kato Juho iso. Nyt on oikeesti iso. Oho! 275. Aika hyvin. Se on koko madon. Mikä sun ison kala on? 117. Mä vedin paremmaks. Katsotaan, me ei oo mulle voitto tästä. Eka tietokoneen voitto. Hetkonen, vois ottaa kupan pystyyn. Miks me ei paljon morrona, kun se nappaa pieniä kaloja. Se oli kyllä hyvä toi äskenen. Tuli kyllä hyvä toi äsken. Tuo oli kyllä tietämättä aika vonka. Oliko se iso kala? Mikä? Tuo on varmaan pelin suurin kala. Ei joo. Vai onko? En mä tiedä. Kerrokaa kommentissa, onko tuo 275, niin onko se pelin suurin kala? Mä en itse tiedä. En tiedä. Mä kysyn katsojilta kysymys. Sitä kommenttia. Sitten onko se olisi facecamin toimittaja? Mulla onko tämä webcam, niin pystytkö saamaan mulle facecamin toimintaa? En tiedä. Siltä aina sanon näin. Jos on 30 tilaajaa, niin ajattelin ottaa facecamin käyttöön. Eikö se vieläkään mä toimi? 2 minuuttia aikaa. Aina kun peli on loppumassa, niin silloin rupeaa kalaa tulemaan. Jep. Kun lähtee lopetuspaikalle, niin silloin alkaa kalaa tulemaan. Tällä on ollut vastamieli meitä vastaan. Noin, siinä kaskalla. Samaan aikaan melkein. Ei mulla tuu kalan. Kiiski. 34. Aha. Ei. Josta paljon. Mato väärässä kohta. No matoja riittää. 40 sekuntia on pitää lähteä kuntiin. Mulla on 7 matoa. Mulla on kyllä 7. 20 sekuntia. Vielä kertee Wilkki Man. Tässäkin on puoli kilometriä. Taas tuli kala. 8 kala. Harmi. Kannattaisi lähteä punnituspaikalle kohtuun. Niin, kannattaa. Mä lähden nyt. Eiku. Joo, mä lähden nyt. Tuolla on punnitus. Tuo oli kyllä hyvä toi iso kala. No niin, kyllä tietenkin. Mitä? Mulla on paukku näkyvissä, vaikka ei mulla edes mitään. Mä saatan vaan voittaa ihosta. No, se on hyvä sekin. Voidi äsken sekin. No, menetkö sinne? Voit nähdä, mikä mun kokonaiskramma oli. Ai niinku tuo on vaan rakennus, tuo ei ole kunnossa. Kohta, mä nyt nopeasti, ei me vielä pääse, mä haluan nähdä. Me kerran meni silleen, että me oli punnituspaikalla, ja kun lähtö tuo laskurisysteemi alkoi, sit se oli, että olet punnituspaikalla, ja meni takaisin ihan rannalla yhdelle reijälle, nappasi 2 kalaa, ja silti kun te väksyt tipun. Joo, kato noita! Aika hyvä.
Aika hyvä, joo. Kiitoksia, kun katsoit videon. Muista tilata, muista tykätä videosta ja kommentoi ihmeessä videoita. Moikka!